ottelusta kuuluisi karhu. Karhusta paikalla Antti Kanervo. Antti, omi sanoi, mitä näet illan peli? No se oli niinku täyttää sitä itteensä koko 40 minuuttia meidän puolelta. Täytyy nostaa tietysti kaikki on suhteessa vastustajaa ja kolme päivää välissä niin Siikas oli parantanut aika paljon omaa pelaamista ja me taas niin kuin huononnettu. Siinäpä se lyhykäisyydessä. Tämmöisiä päiviä tulee ja kahden päivän päästä on uusi peli. Varmasti jotain on tehty väärin ja jotain tehnyt oikein tässä kolmen päivän aikana. Kiitos Antti. Spassaat mikin sinne Jakelle, niin Kulsista sama kysymys Jake. No me tultiin tänään huomattavasti paremmalla intensiteetillä peliin. Ja vaikka on itse ihan mahdottoman hyvin heitetty, niin tietysti se auttoi, että vastusta ei myöskään osunut ehkä tänään ihan parhaalla tavalla. Lähinnä mä sanoisin, että meidän intensiteettiä saatiin hyökkäyksessä vähän paremmin pallon liikettä. Vaikka ei paljon itse tehty pisteitä, niin riitti kuitenkin tänään. Kiitos Jake. Kysymyksiä pelaajille? Mikäli ei, kiitoksia hyvät herrat. Jatketaan herrojen päävalmentajien kanssa. Sami, miten näin tilapeli? No, ehkä toivon, että en olisi edes välttämättä nähnyt ihan noin läheltä ja noin hyviltä paikoilta. Et en olisi ainakaan maksanut siitä yhtään mitään, ainakaan meidän kannattajien osalta. Intensiteetti puhuttiin. Heti pelin jälkeen puhuttiin kaksi edellistä päivää. Ei me siinä nyt niin paljon hävitty. Hävittiin se ehkä se ekalla puolella tai ekalla kympillä se ratkaiseva välillä se askel tai puolikas. Ja Timi Heinon oli vapaana tai meidän oma heittäjä ei ollutkaan niin valmis heittämään. Siinä oli ehkä se suurin ero, että ei sitä nyt niinku muuten. Mä en ainakaan sitä näe niin isona erona. Surkein hyökkäyspelipäivä mitä on ollut. Niin kuin Antti sanoi, niin se on aina suhteessa myös vastustaja. Että kyllähän Siikas teki tiettyjä asioita vähän eri lailla, vähän paremmin. Ja sitten kun tuska kasvaa, kun et saa läheltä, et saa kaukaa, et saa vapaasti, et saa haastettuna, niin sitten mekin pystytään tekemään 43 pistettä jopa. Että ei se sen kummempaa sinänsä ole. Tämähän noudattaa tätä tämän kevään pudotuspeli. Tällaista kaavaa, että kotona voittaa paljon ja vieras häviää onneksi vähemmän kuin eräs toinen joukkue eilen. Kiitos Sami. Mikko. No joo, ihan alkuun tietysti täytyy onnitella pelaajia. Eli on sehän sanottu, kun et saa housut kiintuissa kiinni, niin meillä ei kyllä kauhean ollut housuja ollenkaan. Oli tosi huono peli siellä ja osan otan omaa piikkiä, en oikein ehkä osannut olettaa tiettyjä asioita, mitä olisi pitänyt. Ja sitten apuvalmentaja Velimi Pepen kanssa oltiin aika pitkä toimistolla katsomassa televisioa ja sen jälkeen keksittiin jotain, saadaan niinku gameplani paremmaksi, että me pystytään omalta ostamaan ottaa pelaajat tekee erinomaisen työn. Ja niin kuin sanon, että suuri ero tässä kuitenkin on se, että joko sä uskot omaan juttuun tai sä et usko omaan juttuun. Ja Kauhajoella niin kukaan ei uskonut mihinkään. Ja tänään tuli joukkue, joka halusi yhdessä yrittää yhdessä tehdä. Meilläkään nyt maaginen heittopäivä ollut, mutta tämäkin riittää, jos kaveri tekee näin vähän pisteitä. Tosin siis Kauhajoki erittäin laadukas joukkue, että en ehkä usko, että toista 2/27 kolmen pisteen heittopäivää tai 39% kahden pisteen jätin, en usko, että tällaista tulee. Että kyllä tässä täytyy joka kerta, jokaisessa pelissä pitää pystyä omaa peliä kehittämään enemmän kuin vastustaja, jos tässä sarjassa mieli voittaa, varsinkin vieraissa. Matkat on pitkiä, vaikka Sami sanoi ennen peliä, että kaikkea tottuu, mutta mulle se on helsinkiläisenä on hirveän pitkä matka. Kiitos Mikko. Kysymyksiä? Niin, Sami. Kolmosten onnistumisprosentti 7,4 tosiaan kaksi sisää 27 yrityksestä. Onko sun urallasi ikinä ollut tämmöistä valmentajauralla?
Tyttöjen maajoukkoisia on varmaan muilla, mutta ei ehkä näin huono. Nyt en kyllä muista, että olisi ollut huonompaa. Niin, tuskin. Ja sitten ekalla puolella ne ei ehkä kaikki ole edes niin laadukkaita, mutta kyllä se niin kuin kolmannella jaksolla, niin pakko oli myöntää, että en mä enää tiennyt, että itkenkö vai nauranko. Että ihan vapaat heitot ohi, niin ei siinä. Siis tää on, meillä on muutaman kerran tällä kaudella käynyt näin, että on tullut tosi huono heittopäivä, etenkin vieraassa. Ja siihen toivotaan, että löydetään lääkkeet sitten perjantaille viimeistä. Jos luulisi, että edes yksi pelaaja, vai kukaan? No ei siis. Joo, jos Lauren Skinner heittää 2/5, niin sehän näyttää ihan hyvälle, mutta mä normaalisti, jos mä katson noita tilastoja, niin siinä on kyllä yläpuolella muutama muukin onnistuja sen jälkeen. Et jos Skinner heittää 2/5, niin mä veikkaan, että me ollaan aika vahvoilla silloin, mutta tänään ei oltu. Muita kysymyksiä? Pitää jatkaa saman linjalla. Oletteko te kumpikaan koskaan nähnyt, että playoffseissa vikalla kympillä kentän lyhyin pelaaja ottaa levyrin puolesta kentästä? Mä en mä sitä nähnyt vieläkään. Tuomkista Anton Ikkarinen puolesta kentästä levyri merkitty, niin ootteko nähnyt? Joo. Jatkan Hannu Rantan viitoittamalla tiellä kysymyksiä. Onhan noita. Okei. Okay. Donkista ohi, niin kyllä se on yleensä pieni pelaaja, joka siellä poimii sen. Mutta puolesta kentästä. Niin. Me oli tosi lähellä tänään, että meidän isomieskin olisi puolesta kentästä saanut sen yhden pallon, mutta ei kerennyt vaan, että jäi joku 6 metriä siinä 4 metrin matkalla siitä pallosta. Löytyykö joku ihmeellisempi kysymys? Mä kyllä toivon, että ensi kerran me donkataan sen liian sisään, kun se et antaa oikein siitä levypalloa. Mut toisaalta, hänellä on yksi levypallo ja se on siitä. Muuta. Nyt sen on minäkin nähnyt. Ja alkaa toi lätkämatsin ruuhka. Kiitos. Mikko, henkinen kasvu oli aika valtava edelliseen otteluun nähden, niin onko joukkueessa erityisesti jotain pelaajia, jotka auttaa sua siinä tehtävässä? No ei siis kyllä, niin kuin koko kauden sanonut, tässä on ollut kaikenlaisia ylä- ja alamäkiä, on oltu sairaana ja on itse ollut sairaana ja muuta, mutta tämä ei niin kuin ole sellainen joukkue, kelle tarvii huutaa, tai ei ole sellainen joukkue, kelle tarvii kauheasti. Tai aika paljon täytyy vastailla erilaisiin kysymyksiin, se on niin kuin sellainen, mitä tässä aika paljon tarvii tehdä, mutta kyllä niin kuin jokainen ymmärsi sen, ihan jokainen meidän joukkueen jäsen ymmärsi sen, että jos me meinataan tässä sarjassa yksikin peli voittaa, niin meidän täytyy merkittävästi parantaa siitä, mitä me esitettiin kauhean. Me ei oltu siihen millään tavalla valmiita, me ei oltu siinä ottelussa millään niin kuin mittapuulla niin kuin playoff-joukkueen tasolla. Ja hajottiin ihan täysin yksilöihin ja siinä kauhean oli silloin aika paljon parempi. Ja suurin ehkä sellainen ihminen, kenelle tässä on aika paljon jutellut ja kenen kanssa on aika paljon asioita läpi käyty, on tietysti Petri Werling, apuvalmentaja. Ja toki tässä on niin tietysti se, että Timi Heinon nosti tasoa erittäin paljon tälle päivälle kauhealla niin jätti heittoa käyttämättä ja toki hänen sanottiin, että niin jos jäät vapaaksi, niin sitten täytyy heittää. Ja hän kyllä teki sen tänään, mutta kyllä tässä on paljon tason nostajia. Carl Lindbom, vaikka ei pisteiden valossa ehkä kauhean juhlaottelu ollut, niin hän puolusti erinomaisen hyvin, sama Anton Ikkarinen, James Sinclair nosti tasoa. Että kyllä tässä on niinku, alettiin pelaa playoff-koripalloa ja menemään tilanteisiin riittävän kovuudella, että me voidaan voittaa yksittäisiä tilanteita, niin se on niinku, se on tän niinku takana. En mä edelleenkään, tästä ei niinku kannata kauhean iloinen olla, mitä tänään tapahtuu, ainakaan kauhean pitkään. Kyllä tämä kevät on sellaista, että ne, ketkä on lähimuistisen menettänyt, ne on aika vahvoa tässä. Aika lyhyt muisti kannattaa olla, että tässä on aika iso swingi, ja niin kuin Samikin tuossa sanoi, että toisottelusarjassa voitetaan 20 seuraavaa, vähän vetää 40, niin tämä on tätä. Ja sitten pitää mennä takaisin virtapöydälle ja keksiä, millä voitat seuraavan pelin. Samilla, onko teillä huomenna pitkä palaveri vai pitää kauppaa? No, en mä nyt yhden pelin takia rupea niin rutiineja muuttaa. Et meillä on iltapäivällä tai illan suussa on videoinsi ja totta kai sitten käydään asioita läpi ja varmasti heitetään ja tehdään vähän jotain terävää. Että
ollaan valmiimpia sitten, että ja sitten toki aamupäivällä on kaikki huoltavat ja muut toimet, että en mä rupea nyt yhden tappion takia ainakaan muuttaa sitä. Ja sitten meillä on kuitenkin tapana, että sitten pelaajat saa käyttää tietyn oman ajan just siihen asiaan, mitä he haluaa tehdä, ja mä veikkaan, että siellä on huomenna aika moni, joka haluaa heittää sitä palloa. Mikäli ollaan tyytyväisiä, niin oikein mukavaa illanjatkoa kaikki. Keskiviikkona jatketaan.